Maastopyöräillään Rokualla tänään. Moro moro. Tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan Rokuahovis nyt parkis. Auto on tuossa. Niin. Tarkoitus olisi nyt vähän tässä Rokuan kansallispuistossa ajaa maastopyörää. Pyörät vähän makoilee siinä maassa vielä parkissa, niin ollaan tässä lähtöä tekemässä justiin. Rokuahovihan on ton näköinen paikka. Täällä metsän siimeksessä ollaan. Tuo huoltorakennuksen takaa lähtee reitit, eli ollaan reittien äärellä. Tuohon on varmaan 50 metriä lähtöpisteeseen. Rokualla tosiaan pitäisi olla tasasta ja hyvin poljettavaa maastoa. Saa nähdä, mitä meille tämä päivä tuo tullessaan. Lomareissun viimeinen päivä niin sanotusti nytte. Pieniä muuttuja tuossa on ollut matkassa. Ei ole taaskaan kaikki mennyt niin kuin Strömsössä, mutta ei ole annettu sen häiritä. Viimeinen pyöräily tälle lomareissulle nyt edessä. Huomenna alkaa paluumatka. Eipä me tässä sen enempiä höpötellä. Eiköhän lähdetä polulle. Rokuahovin pihasta vaan tänne ylähän, niin ollaan reitin lähtöpisteellä. Tätähän kiertää tätä kansallispuistoa, se on vajaa 30 kilometriä koko lenkki, mutta katsotaan nyt sitten, että mitä me tehdään. Vähän oli tossa 100 metriä tommoista, no oli sitä nyt pari 300 metriä tommoista kuntorataa, ja nyt päästiin sitten itse maastopyöräreitille. Leveetä on polku ja hyvää. Eihän näin hyvä oikeasti ookaan. Pitäisi olla vähän tasaisempaa kuin siellä Hossassa tai Pihlajaverellä. Katsotaan nyt kun väijän käy. Tässä oli vähän ukkostakin. Ja vettä sateli, niin tämmönen kostia 25 astetta on ihan niin kuin tosiasia. Ättiä mettää kyllä. Poroilla on paljon ruokaa täällä. Niin nuo väittää, että 100 vuoteen ei ole poroja ollut, niin sen takia täällä tätä jäkälää on. Kilometri tultu ja ei ristin sielu. Pookivaaraa kohti nyt. Siellä pitäisi olla joku palovartijan torni tai vastaava. Katsotaan, riittääkö uskallus nousta ylä. Ne on aina vähän sellaisia meikäläisille sellaisia paikkoja, että oikein meinaa iso mies pelkää vollan korkealla. Kyllä täällä kelpaa ajaa pyörä. Ei tuu täysjousto ainakaan toistaiseksi. Ikävä vielä, että pärjää tämmöisellä joustamattomallakin. Sitten Pookin P-alue reitin yksi lähtöpisteistä. Tuli aika äkkiä tässä vastaan itse asiassa. Keltaisia merkkejä seurataan, eli me mennään tänne päin. Tollaisella merkitty hienosti tää reitti. Täällä menee tätä polkua ristiin ja rastiin, mutta ihan joka paikassa ei ole polkupyöräily sallittu. Ne on vaan näillä merkityillä reiteillä. Näin mä käsitin ja mieluummin teen sitten enemmän oikein kuin väärin. Ei kun mitenkä sen voi sanoa. Näköjään oikein soratieksi laitettu. Täällä kanssa estetään tätä luonnon kulmista aika kovilla otteilla. Vähän valintoa kierretään tuolta pitkän, eli Rokuajärven kautta nyt sitten tässä kohtaa. Rokuajärven rantaa, mutta sitten palaa sitten tuohon Pookivaaralle kanssa. Kierretään vähän niin pitkän kautta siihen Pookivaaralle nyt. Mitenkä sen nyt sitten haluaa miettiä. Mukavasti ketju kyllä kirskuu. Aika hieno jakosta toi hiekka aina. Sitä vähän lentää tonne. Pitää kyllä ääntä. Tässä nyt puolentoista viikon aikana, mutta noi baarmat on tullut. Ja ne on täällä nyt. Niitä sen kokoisia, että ne vie
käden mennessä se tonne oksalle. Rupiaa järsii siellä. Merkit jatkuu tähän suuntaan. Tää risteyksiä täällä on kyllä paljon, mutta on tää kyllä hyvin merkitty. Ei siinä oo mitään. Ja kyllä, täällä on nyt korkeuseroakin sitten on loppujen lopuksi. Täällähän saa laskea oikein niinku... mukavasti. Tosi mukavaa maastoa kyllä ajaa. Lähän tää nousee ja laskee vähän koko ajan, mutta... No nousut on tommosia sopivia. Vähän pistää puuskuttamaan ja... Sitten taas lasketaan. Ei tarvitse 5 kilometriä nousta. Tosin melko... On tää kyllä melko leveetä. Maastopyöräpolokuva. Tää on kyllä... Täällä voisi ajaa kyllä lujaakin, mutta naatiskelemalla mennään. Lähden nyt tällä reissulla videoeditointia aina silloin, kun on ollut sellainen parituntinen rako. Nyt tiedän julkaisenko mä sitä ikinä, mutta Turusta on joitakin pätkiä tuli otettua kevään reissulla. Ja olen niin epävarma kameran edes silloin, että kyllä tästä nyt tämän kesän aikana on tullut tuota varmuutta tähän kameralle puhumiseen ja esilläoloon aivan niin kuin järkyttävästi. Toki mä oon tehnyt aika paljon videoa nyt, että niitä nyt julkaistaan sitten erkeä vaan editoimaan tässä. Pikkuhiljaa. Tuo on kyllä mukava nähdä itsestä semmoista hyvää kehittymistä tässä hommassa. Samoin kuin tässä pyöräilyssä. Nämä mäet tunnu enää oikein miltään, kun tuolla pohjoisessa hajelin. Pitkä edellä tuossa lähtee taas kävelyreitti. Meillä on keltaista puusta. Ja seurataan vielä niitä. 300 metriä luki Rokuajärvelle, kai se vaan. Oli sitten tuo edellinen ranta tuolla sitten joku muu, että en tiedä onko täällä joku tulipaikka vai mitä sitten täällä. Sehän me nähdään aivan näillä näppylöillä todennäköisesti. Taukopaikka. Täällähän on kaikki näköjään uutta täälläkin. Puukotaa tossa ja... Tää puu vajaa, täällä on kota. Opetellaan taas vähän puhueleskelemaan sitten. Rokuajärven kota on siinä ja tuo ranta nyt on vähän tuollainen heinikkoinen tässä näin. Voinut pulahtaa. Täällä on nimittäin todella kuuma nyt tänä päivänä. Se on nyt vähän tuollainen heinikkoinen ja muutenkin kasvustoa riittävästi, mutta mukavat maisemat täältä korasta tuonne oli tuonne järvelle. Tuossa on tuollainen ikkuna tuossa korassa sitten, niin siinä pääsee katsomaan järvimaisemaa kyllä. Ja pyörähän on tämä sama tosi, millä nyt on tässä ajeltu näitä reittejä. Niin. Asialliset näkymät on korasta kyllä järvellä. Kyllä tässä kelepaa makkaran paistaa. Elikkä tuolta Rokuahovista lähettiin. Tultiin tähän Pookin P-alueen lävitte. Täältä sitten tänne Rokuajärvelle. Tässä ollaan nyt. Tuonne Pitkäjärvelle olisi sitten seuraava etappi.
Tästä meni kävelypolku läpi, mutta sitä ei ole merkattu tähän maastopyöräkarttaan, niin en sitä lähde sitten kyllä kokeilemaan. Mun mielestä täällä ei saanut ajaa muualla kuin merkatulla maastopyöräreiteellä pyörällä. Eli kierretään täältä. Tämä pätkä on mun mielestä tietä. Ja onkin, koska tuolla on parkkialue. Kierretään sieltä tuonne Pitkäjärveä suuntaan. 7 kilometriä on nyt tullut reilu puoli tuntia. Maistuu tuo. Tää periaatteessa kiertää. Se ilmeisesti on vähän, ainakin osittain tämän näköistä. Kiertää tämän koko kansallispuistoalueen tämä reitti, jos tätä haluaisi ajaa, mutta me ei nyt ajeta ihan sitä koko reittiä, että käydään nuo sisäosat, eli kansallispuiston osat nyt vaan läpi. Ja tosiaan niin tossa reittiopasteessa luki, että pysy opastetulla reiteillä, niin välttää maaston kulumista. Niin mehän pysytään. Tuossa on kyllä sen verran hyvän näköistä välillä toi neulaspolku, ettei millään meinasin malttaa, mutta kyllä me noudatetaan sääntöjä. Ja niin kuin näkyy, niin asiallisesti on kaikki merkit paikalla. Sitten ei näitä risteyksiä voi kyllä vahingoskaan ohi ajaa. Vähän isommalle tielle nyt, että ilmeisesti onko se nyt sitten länsipuolen reitti, niin aika paljon tämän näköistä hommaa, mutta me siitä Pookin P-alueelta, niin mennään takaisin sitä pätkästä samaa reittiä, lähdetään siitä sitten pohjasta kohti kansallispuiston alueelle. Ja tämä on Pitkäjärven parkkipaikka. Tuosta P-alueelta niin olisi jatkunut suoraan se hiekkatieosuus, mutta me jatketaan tästä P-alueelta kohti Pitkäjärven taukopaikkaa. Täällä nyt varsinaisia maastoajotaitoja täällä nyt ei tarvitse, mutta eihän sitten aina tarvitse. Sitä ei aina tarvitse niin olla vaikeaa. Välillä voi ottaa tällä lailla rentojakin juttuja. Ja kilometrejä tulee aivan eri lailla. 55 minuuttia ja reilu 9 kilsaa on ajettu. Vaikka tässä on niinku pidetty varmaan vartin verran taukojakin. Muistaakseni en ole laittanut tätä kelloa pois päältä. Tämä on Pitkäjärven kota täällä. Asiallisen näköiset paikat. Nyt harmittaa, kun riippumatta mukana. Oli ihan hyvän näköistä paikkaa siihen hommaan. Täällähän nyt olisi paikkoja kyllä, missä sellaisen saisi pystyä. Kohtuullisen hienot maisemat olisi tuossa vieressä. No. Tää laittaa muistikirjaan, niin tänne voi palata sitten joskus myöhemminkin. En mä nyt viitte sen tarkemmin tota kotaa tossa kuvata, kun siellä on muitakin ihmisiä nyt tällä kertaa paikalla. Hienon näköistä paikkaa. Nyt sitten ruvetaan nousee kohti Poukivaaraa, että katsotaan, että mitä siellä. Vaihtui vähän nyt pienemmäksi sitten tässä kohtaa tämä polku ehkä. Katsotaan nyt, mitä täällä tapahtuu oikein. Sitten nyt näyttää aika märjältä paikalta ja märkää paikkaahan se onkin. Ja vähän yläpäin. Tässähän pitää oikein ruveta runttaamaan. Saisi repiä lomalla eikä helteellä. Nyt kun on molemmat, niin pitäisi olla hyvin rauhallisesti. Vähän vaihtunut vallan mukavaksi sitten yhtäkkiä.
Toivottavasti ollaan oikealla polulla. Täällä ei on tos keltainen merkki. Oli vaan sinistä ja valkoista merkkiä. Niin pitää aina vähän tarkkailla, mutta ne on nuo keltaiset merkit tehty tuollaisella tolopilla. Mitä tässä nyt seuraillaan? Onkohan Bookivaaralle asti tällaista? Toivottavasti. Rupee tuntuu vähän edes niin kuin maastoajolta enemmän. Huvittaakohan sitä ajaa kotona maastopyörää enää ollenkaan, nyt kun on tottunut tällaiseen mukavaa, polveilevaa maastoon aika hyvin tässä viikon aikana. Suopursu kukkii ja toivottavasti tuo oli suopursu. Tää on Hätäjärvi. Kohtuullisen asiallisen näköistä paikkaa tässäkin. Ja lämmintä. Ihan siinä nousua. Tänne palotarkkailijan tornille Bookivaaralle. Onneksi ei tarvinnut miettiä sitä, että pitääkö hän tonne lähteä nousemaan. Onko se noin todennäköisesti rippikoululaisia. Varmaan pari 30. Niin. Kiipeämä sinne saavat. Ne on kaiken rauhassa siinä sitten mennyt. Lasketellaan tässä pikkuhiljaa metästä alahappäin. Niin mennään sinne Bookin B-alueelle, mistä nyt sitten yhdytään siihen reittiin, mistä tultiin jo tänne alamattaan. Terävän olosta kiviä, niin ei viitti aivan laskea ilman jarruja. Tietenkään taas on pumppu on mukana, mutta ei mitään. Mulla litkut tuolla renkaista, kyllä nyt pitäisi paikata, mutta se on yleensä, kun jotain on, niin siihen tulee sellainen kolo, että se ei paikkaannu litkuun. Voi vaan malta ottaa mukaan tarvittavia asioita tai Bookivaaran parkkialueelta. Näköjään hiekkatietä. Mennähän. Perhana mua harmittaa toi kamera, kun se ei meinaa olla. Jos on jollakin paremmat valijat tai joku vinkki, miten ton saa niinku hyvin tohon, niin kertokaa ihmeessä. No, opetellaan tätä pikkuhiljaa tätä hommaa kanssa. Bookin P-alueelta kohti saarista mennään nyt tässä. Pikkuhiljaa. Saarisen taukopaikka. Elikkä Saariseen laskettiin sieltä Bookivaaran päältä aika lailla. Tää tuli sillä lailla sopivasti ja nyt lähdetään kohti Kirvesjärviä sieltä. Rokua Heltspaata kohti. Mutta Kirvesjärvelle tosiaan nyt ensiksi. Tuo oli tosiaan tuo äskeinen väli käytännössä sitä mökkitieksi luokiteltavaa hiekkatietä. Autokin tuli yksi vastaan. Me jatketaan tämmöstä. Tää on varmaan jo vanhaa mönkiä uraa tai jotakin latupohjaa tai semmoista. Tämä on niin sanottua monikäyttöuraa, eli tässä mennään pyörällä kävellen suksilla ja millä nyt täällä voi mennäkään sitten. Niin. Vähän sekosin noissa viitoissa. Viitoisko? Loppu noin. Mutta täällä nämä tutut keltaiset merkit kyllä tulee vastaan, mutta tuossa viitoissa nyt oli vähän semmonen omaa sekoilua, kun kyllähän se tuolla luki tuolla saarisesta. Niin sanottu monikäyttöura jatkuu tästä eteenpäin. Mutta kun ei vaan niin kuin lämpö pehmentää pää. Jonna Tervumma on kyllä taas laulla, että lempi pehmentää pää. Että kuinkahan se nyt sitten loppujen lopuksi sekin asia on. No,
tätä ei tiedä kukaan. Täällä on välistä vähän tämmöstä pehmeämpää tuotetta. Tuotetta ja sitten tähän on niinku sivuun tullut tollanen ura sitten, mikä on vähän kovempi. Täällä on niinku tällaista näin. Rupiaa kirjauttamaan niin sanotusti nois laskuis etenkin paikkapaikoin. Ei noita nyt oo montaa tossa ollut, mutta on kuitenkin. Siinä on sivu sitten tullut tollanen oma polkunsa, mistä ne pystyy kiertämään. Jotenkin on nyt, kerran onko tää pieni myötänen tässä vai myötätuuli vai mikä nyt onko. Tuntuu kulkeva. 16 kilometriä jo ajettu. Täällä ei niinku kuulu mitään ylimääräistä ääniä. Vähän linnut laulaa ja tää on jotenkin rauhaisa tämä tunnelma. Sopii tällaiselle mettäpöyrölle viimeiseksi lomapäiväksi, että huomenna pitää palata kaupunkiin. On 2,5 viikkoa nyt käytännössä ollut silleen, että Kuusamos oli 30 minuuttia. Muut ajat on ollut aika paljon pienemmissä paikoissa. Osaakohan sitä enää kaupunkilaiseksi tästä muuttuakaan. Eikö siihen taas opi? Ensi viikolla arki alkaa ja pari juttua pitää tuossa hoitaa ennen töitten alkua vielä loppuviikosta. Ja heinäkuun aikana pitää sitten editoida kaikki nämä videot. Sadepäiville hyvää hommaa. Onneksi siinä on kehittely jo jonkun verrankin paljon siinä hommassa. Niin. Se ei aivan niin käsittämätöntä aikamäärää vie mitä alakuussa. Jos et ole Rokualla käynyt, niin lähde käymään. Mutta jos et ole Rokualla käynyt, niin lähde käymään ja pyörä mukaan. Noi leirialueet ja muut palvelut, mitä tässä nyt lähellä on, tuntuu, että hyvän palvelun saa niistä. Onhan niillä hintaa, mutta pitää ymmärtää, että niidenkin pitää elää jollakin lailla. Ei täällä niin paljon porukkaa ole, että se nyt varmastikaan mitään maailman parasta bisnestä on. Mutta muutaman 10 pinnaa saa laittaa päälle. Etenkin tässä se Oulujärvi nyt oli normihintainen, mutta tässä mikä tää Rokuahelti ja Spaajarokuahuina tonni. Molemmissa näytti olevan vähän ekstraa siihen päällä. Tehän se hullu, joka pyytää. Eipä siellä nyt näytti jonkun verran tuolla Helta Spaalla oli porukkaa, mutta sekään varmaan. Nyt on kuitenkin juhannus on mennyt, että lomalaiset liikenteessä varmaan kiiruin kuukausi. Niin kyllä nekin vaan ylläpidot niillä varmasti on. Jonkun verran arvokkaita. Mutta kyllä tänne niinku kannattaa lähteä ehdottomasti. Hieno ajaa pyörää. Täällä on vähän tullut enemmänkin vettä tänään. Sitten käännyttiin Kirvesjärviä kohti tosta. Tosta olisi mennyt näköjään suoratiekin tonne Kylypylälle, mutta käydään nyt katsoa mitä Kirvesjärvi näyttää. Melkoinen myrsky täällä on ollut. Puita on tässä lähialueella kyllä ollut nurin aika lailla. Aurinkas lasku. Mahtava pito tosi rengas, kun se on plussa kokonen. Vaikka tääkin rullaa tää rengas hyvin, mutta toi sivuttaispito on aivan käsittämätön. Vaikka on tällaista liukkaan olosta tuotetta tässä alla. Saaterikon kuu.
mukavasti viilentäen alas. Täytyy sanoa. On aika lailla samalla kaavalla nämä kodat täällä tehty näköjään kaikki. Sitten on Kirvesjärvi ja taas ollaan järven rannassa. Käydäs vähän katsoa, että mitä me nyt ollaan tänään tehty. Tosin niin viimeksi tarvittiin kuvata tällä Rokuanjärvellä. Karttaan siitä lähdettiin. Pitkäjärvellä käytiin. Poogivaaralta sieltä lasketeltiin tänne Saariseen asti. Ja siitä sitten ollaan tultu nyt tänne Kirvesjärvelle. Eli kattoo, toivottavasti nyt näkyy täältä, kun on menty näin, niin ollaan aika pitkälti kierretty koko alue. Tää on nyt on hiekkatietä tämä. Näyttäis vähän siltä, kun täältä lähtee näitä haaroja näin paljon. Ja se ei ole kansallispuistoalue. Mä taidan palata tuon 700 metriä tuohon takaisin. Ja mennä tuonne Lianjärven ja ton spaan kautta sitten. Mutta onhan vaan kyllä hienoa reittiä täälläkin. Täälläkin, että kyllä nämä niin kuin Pohjanmaan pojille on nämä leveät neulaspolut helppoa ajettavaa. Tottunut sellaiseen kivikkojumppaan, juurakkojumppaan, ainakin tuolla Seinäjoella on justiinkin sellaista. Nämä kodat on täällä kaikki samalla mallilla näyttää olevan tehty. Ikkuna on aina järvelle päin ja kyllähän tosta kelepaa katsella, kun maisemat on tuon näköisiä, niin järvelle päin sitten. Tein sen verran erikoisen ratkaisun, että mä edän kuitenkin täältä pitkän kautta nyt sitten menemään, että tää ei ole kansallispuiston aluetta nyt ollenkaan sitten. Ja varmaan hiekkatie siirtymää tulee. Mä haluan nyt käydä kattoon ja käyn sitten siinä Lianjärven taukoalueella erikseen sitten paluumatkalla, jos mä jaksan. Jos jaksaa huvittaa. Jos vaan huvittaa sitten siinä vaiheessa. Haluaisin lähteä vähän tänne puiston ulkopuolelle katsoa, mitä täällä on. Mä luulen, että tää on sen näköistä paikka, että on mökkiä aika paljon. Taas saa ihmiset ihmetellä, että mitä helvettiä tuo jätkä puhuu itseksestä. Se mikä näissä on hyviä, niin kilometrejähän näistä tulee nopeasti. Tää rullaa niin mahtavasti tää kova pinta täällä. Ja se on autolla ajettu sen verran, että se on aivan kivikova toi pinta. Niin. Tarvitsetko vähän avittaa, niin pyörä menee niin kuin itseksensä. Nytkin on vauhtia 20 ja elämä hymyilee. Vähän tuolla on tätä ilmavirtaakin, niin viilentä. Roki. Varmaan siinä kohtaa, kun pysähtyy, niin entistä enemmän kuumaa. Illalla pääsee suihkuun sitten. Oikein kun olisi kylmä suihku, niin sehän olisi poika. Uuni maistuu sitten taas koko päivän täällä lämpöisesti. Aivan niin kuin se nyt ei muuten maistuisi. Se tuli 2 tuntia 20 kilometriä täyteen justi taukoineen. Joka tarkoittaa sitä, että se on aina kun retkipyörällä on ylitte 10 keskinopeus, niin maasto on silloin hele. Näin voisi kuvailla.
mitä se keskinopeus sitten olisikaan, kun voi jaksaa sen sammuttaa. Jaa, nyt käännetään vähän pienemmälle osuudelle ja pehmosemmalle. No ei, kovettuu sitten heti täällä. Kannatte lähteä näköjään tännekin. Vähän päälle, että tämä on koko matka nimittäin hiekkatietä. Ei ollut. Onhan tääkin nyt juuri ja juuri auton laajettavaa, mutta hienon näköistä. Olisikohan tää joku rajalinja tai jotain vastaavaa, kun näin suora menee tässä. Ei siis maiden raja, vaan metsäpalstojen raja. Yhtäkkiä tuli mieleen, että metri lunta, moottorikelekka ja tällainen baana, niin maistuisi rajatolppa tuossa äsken, niin kyllä nämä taitaa rajalinjoja olla. Tämä tie tässä kuuluu oikein auton ääni pitkästä aikaa. Täällä on joku muukin torvi. Täällä on autotie vastassa. Taas vähän sellainen olo, että pitäisikö mun katsoa karttaa vähän, mutta eikö nuo merkit ne johonkin vie? Vie kuitenkin. Keltaisia merkkejä mä nyt tässä seurailen. Se on maastopyöräuran merkki täällä. Vaihdettiin vähän isommalle hiekkatielle taas. Tullaan tässä risteyksessä. Lähti se kylpylä tonne oikealle ja suppa. Siellä on joku luontokeskus. Se oli valitettavasti kiinni tänään. Siinä käytiin. Niin. Se Rokuahovi on ton supan aika lailla lähimaastos. Niin. Mä uskon, niin me lähdetään siihen suuntaan. Ja näyttää taas siltä, että mennään kansallispuiston puolelle. Rokuan kansallispuisto, kyllä. Tästä lähdetään etenemään sitten kohti suppaa, eli käytännössä mulla on 5 kilometriä enää ajomatkaa suurin piirtein sinne autolle takaisin. Siinähän ei mene kuin 20 minsaa. Monessa muuskin asiassa menee 20 minsaa. Eikö se joku käynyt 20 minsassa siellä stadissakin? Täältä ei kyllä ihan siinä ajassa. Mennään nyt suppaan edes. Vähän pehmosempaa materiaalia täällä. Täällä on vähän enemmänkin pyöräjälkiä mun mielestä, mitä tuolla toisella puolella tietä oli. En tiedä. Näköjään risteykseen tullaan. Nyt pitää pikku huikkaa ottaa tässä. Kauan aikaa tossa viitti paikallansa olla. Sen verran noita paarmoja on nyt liikenteessä. Että vähän niinku. Ilmaiset nousut. Vähän niinku rupeaa ärsyttää jopa. Ja siinä on jotakin pikkukärpäsiä. Ui saatan, noin se kirjoittaa, kun on vähän pehmosa. Jotakin pikkukärpäsiä kans. Ei oikein maistu ne. Aika paljonkin pehmosempaa näköjään tää. No. Runno. Tää on jännä, kun se loppuu tuo rullaaminen heti, kun tuloo tätä pehmosempaa tuotetta. Sitten taas alkaa rullaa, kun kovenee pintani. Vähän raskaampaa settiä tässä tällä kertaa. Tällä hetkellä. Pehmosta. Ei näköjään ollut kauhua. Ainakaan tällä tietoa. Mukavan näköistäkin. Tai no, mistä nyt kukin tykkää. Mä tykkään tämmöstä mäntymettäs.
kangasmettä, mitä tämä nyt sitten on. Tämän tyyppisestä paljonkin. Tietysti kun pienen ikänsä on sen tyyppisessä paikkaa ollut, missä tätä on tarjolla. Muun muassa siellä Pihlajavedellä. Kai se sitten on vaan jäänyt tuonne päähän, että mikään muu ei kelpaa. 25 kilsaa on nyt tultu ja 2 tuntia 20 minuuttia vähän päälle. Se tosin nyt jäi se Lianlampi, Lianjärvi. Jäi nyt katsomatta, mutta puolittain harmittaa se. Mut mulla olisi tullut vähän niinku pikitie siirtymä siitä sitten Spaalta tonne Rokuohoviin kaiketi. Niin en sitten jaksanut lähteä tekemään sitä pistoa sinne. Ennemmin teen siihen siirtymän täältä vähän pitemmän kautta. Tää tie nyt on tämmöstä. Mennään ja taas ollaan jonkin sortin risteyksessä. Me käännetään tänne. Edelleen pitää sanoa, että merkinnät täällä kyllä on hyvät. Ei pääse eksymään, kyllä joka risteys on merkitty. Välillä voi tulla pitempi väli, ettei noita keltaisia toloppia oo. Mutta silloin ei ole risteyksiäkään. Ja kyllä niin kuin on tosi hyvin merkatut nämä. Ja mulla nyt ei ole mitään ottanut kuin vähän juomista nyt tällä reissua, kun mä laskin, että sellainen 30 tästä tulee. 3 tuntia 30 kilometriä oli niin kuin ajatuksena. Ja sellainen tästä nyt näyttää sitten tuleva. Pian 27 kilometriä, tasan tarkkaan 2,5 tuntia. Nopeus vaan kasvaa. Taikka keskinopeus. Täällä on Poolopankis. Jaa, opastuskeskus Suppa. Poolo lähti käyntiin. Mutta nyt lasketellaan tähän Suppaan. Rokuahovi on 600 metriä, siinä on pieni ero. Tuohon suuntaan erämaa hotelli. Ei maksettu mainos. Tässä on tämä infopiste, joka ei ollut auki. Jotain rakennelmia täällä kuitenkin on. Ei varmasti ole kävijöitä riittävästi. Kovan näköinen vaunu. Nyt on asiallinen. Tuollaista kehtaas vetääkin. Sitten vähän asfalttia. Pikkukärpäsiä. En tykkää niin sanotusti yhtään. Haiseeko tässä muun paljon raadolle, että nuota pitää olla muun paljon kimpus. Ja siellä näkyykin jo meidän autoni. Nyt pääsee pian aikaa suihkuun. Hyvät on reitit. Oikeastaan niin kuin viimeisen päälle. Mitään maastoajoa tuo nyt varsinaisesti ei ole. Elikkä se on tämmöstä leveätä hiekkatietä tai polkua. Niin. Mutta viimeisen päälle oikeinkin mukavaa ajaa. Tuliko tuossa nyt 27 kilometriä 2,5 tuntia. Semmonen kohtuu helppo. Ainut nousu mikä siellä on, niin se on se Poukivaara. Mikä siellä on. Muuten toi nyt polveilee sille, että se nousee vähän ja laskee sitten niin käytännössä koko ajan, mutta se nyt ei häiritse sillä lailla oikeastaan millään lailla. Mutta hyvin merkatut ja mukavat reitit ajaa. Ja taukopaikkoja vähintäänkin riittävästi. Että niitä nyt tuntuu, että niitä oli niin kuin 4 kilometrin välein. Ja aika paljon uusia. Käytännössä yksi paikka nyt jäi sieltä katsomatta. En viittinyt enää lähteä sinne. Mutta pitää aina jättää näille, että tulee lähettyä sitten uudestaankin. Niin jotain nähtävää.
ensi kerralla kyllä taidan tehdä niin, että tuun lauantai-aamuna tähän ja otan kylpylä hotellista huoneen. Ja kyllähän tähän maistuisi tietysti pikku kylpeminen oikein tuolla. Ja sitten aamupala aamulla, seuraavana aamuna ja koti. Mikäs se helpo. Mutta käy se näin. Mutta mä lopetan loman viettänyt tässä kohtaa ja jatkan tästä sitten suunnitelmia eteenpäin. Ja tämä videon sisältö alkaa olemaan tässä. Jos et ole Rokualla käynyt, niin lähde käymään. Jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaa se. Jos et ole tykännyt vielä videosta, niin tykkää. Mitä näitä nyt muita on? Ei mitään. Mä jatkan illanviettoa ja se on moro.